turvallisesti toiselle puolelle. Määttäen kiekkoa saa ja nyt aukeaa Meskaselle paikka! Ja Ville Meskanen onnistuu neljännessä ottelussa peräkkäin. Siinä ei ole isoja pyörityksiä, mutta paikka tulee sitten aivan A-sektoriin. Ja Ville Meskanen laittaa lötöpussin. Toista maalia, niistä pari tämän illan vastustaja verkko. Seuraava laukaus maalille ja Ville Meskanen on kärkkäänä. Iskee lukemat 4-0. Rubin antaa omaa protestointiaan tilanteesta. Osuuko häntä maskiin, sitäkö hän näyttää, mutta Ville Meskanen tuulettaa. Ja tässä käy Luomaho Koistinen jo palaveria, mitä siellä oikeastaan tapahtui. Mutta Ville Meskanen on maalitekijä. Koti yleisö lyö kättä yhteen. Saipa pitää rauhassa kiekkoa hyökkäysalueella. Maalahti tyhjät pois, tarjoilee Meskaselle ja Ville Meskanen iskee hattutempun toistamiseen tällä kaudella. Ja iskee jo neljännen kerran urallaan edellisessä kotiottelussa Ilvestä vastaan. 3 maalia, tänään 3 maalia ja nyt varovasti niiden nyrkkien kanssa. On nimittäin tulikuuma mies ja aivan takuu varmasti kotiyleisön suosikki tällä hetkellä.